Moikka taas kaikki, täällä merkkää sitten videon parissa. Täällä on ei ole leskenlehtiä, vaan voikukkia. Täällä on vaikka mitä. Tästä. Ja tuolla on periaatteessa omena puun kukkia, että alkaa kukkii omenapuu ja tuolla on tommosia violetteja kukkia, mä en oikein tiedä mitä ne on. Ja tuolla on yksi kevään merkki tuolla rannassa. Ja tuossakin on kukkia. Mutta täällä tämmönen kevään merkki. Että on järven jäät sulanut ja sitä videosta tässä saati ensi kertaa. Niin, tässä oli lopetusklippi, että muistakaa tykätä, kommentoida ja tilata Journalismanin kanava YouTubessa ja ottaa ilmoituskella päälle, niin että mistä videoita täällä ja nähdään ensi videossa.